moikka. Tuli mielenkiintoinen lehdistötiedote Xiaodulta tämmöisistä Smart Buds Pro. Ja mähän nyt olen tässä muutenkin arvostellut näitä nappikuulokkeita, niin nämä kiinnosti, mutta ne ei kiinnostunut sen takia, että mä ajattelin, että ne olisi muuten niin kauhean laadukkaat, vaan ne kiinnosti sen takia, että niissä ilmoitettiin, että näissä on niin kuin, aktiivinen tulkkaus. Eli että se pystyy tallentamaan puheluita, mutta sen lisäksi, että se pystyy niin kuin simultaani tulkkaamaan puhetta. Ja luvattiin, että myös suomesta. Ja tämä on hirveän kiinnostava asia mulle, koska mä olen varsinaisesti kielen kääntäjä ja olen tehnyt myös tulkkausta. Ja mä olen tietysti paljon törmännyt tähän konekäännökseen ja tämmöiseen automaattitulkkaukseen. Ja se on kehittynyt, mutta siinä on kuitenkin niin kuin samanlaisia ongelmia kuin tässä Teslan full self-driving jutussa, että se ratkee niin kuin lopullisesti, niin tarvitaan oikea tekoäly. Se ei ole vaan niin kuin, se ei ole tämmöinen asia, mikä vaan lisäämällä dataa niin kuin paranee. Mutta se saadaan hämmästyttävän hyväksi silloin, kun on niin kuin iso korpus siellä takana. Eli näitä käännöskoneitahan niin kuin opetetaan niin, että niille syötetään ammattikääntäjien tekstiä ja sitten se neuroverkko siitä tulkitsee. Ja tämmöinen juttuhan on, mä muistan, että ensimmäiset tämmöiset tuli niin kuin jossakin Kickstarterissa ja muuta, niin tuli niin kuin vuosikymmen sitten aikaisemminkin. Mutta sitten ilmeni, että joo, että eihän se nyt oikeastaan kyllä toiminut se homma, että tämä olikin niin kuin vaan tämmöinen konsepti. Mutta nyt niin kuin luvataan, että se toimii ja minuahan kiinnosti, kysyin, että saanko näitä lainaan ja kyllä. Ja tässä ne nyt ovat. Nämä ei ole mitkään kauhean kalliit kuulokkeet. Nämä löysin kaksi hintaa näille, 120 ja 199, mutta toista 100 € kuitenkin. Eli sillä lailla menee niin kuin yli nyt vaikka niitä, mitä on viime aikoina testailtu tässä, mutta ei hirveästi. Nyt tietenkin tämmöisessä pienissä kuulokkeissa ei voi olla ihan hirveästi sitä älyä, vaan se äly tulee tietenkin puhelimesta. Ja nyt täytyy sanoa se, että tämä vaatii Android-puhelimen. Tätä systeemiä ei ole iOS:lle. Meillä on tässä tämä vanha Honor View 20, mikä täällä toimistolla on pyörinyt. Tämä on edelleen hyvä puhelin, pakko sanoa. Vanha Androidi nyt jo, mutta tässä nyt on tehty juttuja ja tämä on palvellut, niin se palveli nytkin. Ja mä laitoin nämä tähän kiinni ja kuuntelin näitä pikkusen ensin siitä musiikin kuuntelusta, niin mä en tykännyt ihan hirveästi. Äänenlaadultaan, jos verrataan vaikka nämä OnePlus Pro Z, jotain, mitä oli aikaisemmin testattu, niin näitä tulee kuunneltua päivittäin tuossa, niin ihan selvä ero, että tästä puuttuu niin kuin ylimmät diskantit ja näin. Tässä on vastamelutoiminto. Se on kohtalaisen hyvä, sitten kun nämä istuu korviin. Täällä tuli mukana parit erilaiset tyynyt, ja nyt kerrankin piti oikein vaihtaa, koska tällä M-kokoisella tyynyllä nämä ei oikein pysynyt mun korvassa, varsinkaan toisessa jostain syystä. Sitten kun ne isoimmat tyynyt, niin ne istu tiiviisti. Silloinhan siitä seuraa tietysti se, että se vastamelu on hyvä, mutta sitten ne myöskään kuule oikein mitään kauhean hyvin. Myös vähän moite se, että tätä ei tuntu pystyvä ohjaamaan kosketuksella, että joko sitä kosketustoimintoa ei ole, tai sitten se ei pidä minusta, mutta kun näissä OnePlusissa pystyy painamaan sen pausen päälle, ja sitten pystyy sen vastamelun laittamaan päälle tai pois, ihan vaikka noissa iPhoneissakin kiinni, niin ei pysty niitä mitenkään muuten ohjaamaan. Mutta täällä pitää mennä niin kuin täältä kautta, sen se toki osaa, että kun ottaa korvasta pois, se laittaa pauselle ja jatkaa sitten. Voi näyttää nyt tosta, en ole tässä viriteltynä niin, että tämä olisi mahdollisimman hyvin. Eli tässä on tämä sovellus, ja nyt kun mä laitan nämä tästä päähän, laitan vaikka toisen, niin se näyttää tuosta tuon latausmäärän, että tämä kotelo on 87%, nämä on 100% nämä. Luvataan 35 tuntia akun kestoa, varmaan, mikä ettei. Ja täältä löytyy sitten, täällä on sound customization, sieltä pystyy säätämään juttuja, eli sillä pystyy tekemään sitä taajuuskorjaajalta. Sitten täällä on ihan device settings, missä löytyy, että onko tämä vastamelu päällä vai pois vai sillä puolivälissä, mikä on nyt se uusin. Löytyy game mode, jolla ne sitten saa latenssia pois. Ja sitten tämä automaattinen korvan tunnistus. Perustoiminnot, tosiaan se play pause ei löydy tämän kautta. Mutta sitten tämä asian pihvi,
Eli tämä simultaani tulkkaus. Nyt tätä on tietenkin videolla tosi vaikea näyttää, mutta mä ajattelin niin, että mä vaan tämän tästä pyörimään, kun se näyttää ruudulla, että mitä se lukee. Ja mulla on tämä vanha teksti Suomen Pelimuseosta, jonka mä oon lukenut tosi monta kertaa nauhalle muutenkin. Minäpä luen ja katsotaan, mitä se tuosta nyt sitten tulkitsee. Mulla on toinen kamera, niin lähdetään tykittelemään. Eli simultaani tulkkaus ja Suomesta Englantiin. Ja sitten pannaan tuosta startti. Suomen Pelimuseo on suomalaisten pelien ja pelikulttuurien museo Tampereella, joka kertoo suomalaisen peliteollisuuden kehittymisestä pienistä projekteista kansainväliseksi huipputuotannoksi. Nyt se siellä höpötti sitten sen mulle. Nyt kun mä puhun tässä, niin se myös ottaa tätä. Näyttely käy läpi kymmenkunta pelaamisen aikakautta 1800-luvulta tähän päivään. Kävijä pääsee tunnelmaan teeman ja ajan hengen mukaan sisustetuissa teemahuoneissa. Lisäksi museon pelihallissa voi pelata klassisia kolikkopelejä. Eli näin, niin kuin nyt huomaatte, niin tämä toimii siis nyt tässä kontekstissa yllättävän hyvin. Se osaa poimia sitä suomea tuolta ja jopa niin kuin muuttaa, kun se otti ensin näitä tuhat, sitten huomasi, että tulee muuta, se muutti sitä ja sitten vasta lähti. Ja se lukee sillä semmoisella rauhallisella naisen robottiäänellä niitä tuonne. Ja se toki, että mä kokeilin sitten vaikka sellaista, että mä otoin YouTube-videon ja muuta, kun porukka puhuu nopeammin, niin se alkaa pudota kärryltä. Ja sitten tässä, kun käytiin keskustelua Nannen kanssa ennen tätä kuvaamista, niin sitten sieltä tuli kaiken näköistä, niin kuin se alkoi jotakin, että ruvettiinko puhumaan jostain uhreista tai muusta. Eli kun se vähän huonosti kuulee, niin sitten se saattaa mennä niin kuin tangentille. Mutta jos ajatellaan tilannetta, että sä oot ulkomailla ja haluaisin ostaa lipun tai joku sanoo sulle joku virkailija sieltä niin yksinkertaisesti jonkin virkkeen, on todennäköisempää, että tää saa sen kuin se, että tää ei saisi sitä. Se on niin kuin sillä tavalla vaikuttava juttu. Se käännös, mikä sieltä tulee, on sitä peruskonekäännöstä, niin kuin nyt tuossa näitte kolikkopeleissä tuli slot machines ja näin, mutta ei se niin kuin sillä lailla haittaa. Jos ajatellaan niitä hommia, mitä itse tehnyt tulkkina, mä olen niin oikeudessa ja kaiken maailman teollisuuslaitoksissa, niin sinnehän se ei tietenkään sovi, koska se täytyy olla niin sillä lailla valot päällä. Mutta jos se olisi jossain ulkomailla täysin vieraassa paikassa, niin tämä on ehdottomasti tyhjää parempi. Nyt sitten voidaan kysyä toki, että mikä osa tästä on näitä kuulokkeita ja mikä osa on oikeasti tuota softaa, ja minä väitän, että se iso osa on tuota softaa. Että se softa voisi toimia, koska kun mä laitoin otin nämä pois, niin sehän sanoo siinä, että retry tai quit, että niitä ei löydy. Jos mä en paina mitään, niin se jatko kuitenkin sitä puheen tunnistamista siellä tästä puhelimen mikrofonista. Eli sinällään, niin kuin sanottu, on kyseenalaista, mutta tämä systeemi vaatii niin kuin nämä kuulokkeet nyt toistaiseksi toimijakseen. Eli lupaus siitä, että nämä kuulokkeet kääntävät kieltä, ei pidä paikkaansa. Sen sijaan tämä Shaodun softa kyllä kääntää sitä kieltä ja se tekee sen yllättävän hyvin. Ei tämä ole tässä vaiheessa millään tavalla mullistavaa, tätä on muillakin, mutta se on kiva, että suomi on siellä mukana ja se kääntää niin kuin englannista ja se kääntää jollain tavalla suomeenkin. Se on tietenkin vähän ehkä, en mä tiedä, ihan ok. Samalla tasolla testaisin vähän samalla tavalla, luin jotain valmista kamaa. Ja sitten jos se on niin kuin harkittua, ja niin kuin tässäkin nyt se antaa niin kuin edun sille, että tämä on harkittua tekstiä, tämä on joku miettinyt, mitä tähän kirjoitetaan. Sitten kun se puhe niin kuin tällä tavalla vierii vapaasti ja välillä vaihdetaan aihetta ja muuta, niin se on se paikka, missä se konekäännös ajaa ojaan. Mutta jälleen kerran odotusten hallinta sellaiseen käyttöön, mihin nyt varmaan ajattelet, että nämä kävisi, nämä käyvät.
Kokonaisuutena kuitenkaan en voi kauhean hyviä pisteitä antaa näille kuulokkeille sen takia, että nämä on isot, painavat, kun verrataan kooltaan nyt vaikka näihin OnePlusiin, joka on, niin se ero ei näytä niin kuin suurelta. Nämä on niin kuin melkein samanlaiset, mutta tämä on käytännössä niin kuin korvassa, niin tämä on yllättävän iso ero, että tämä on näin paljon pienempi. Tämä tuntuu paljon kevyemmältä kuin tämä. Ja se on niin kuin, se on ihan tuntuva se, ja sen takia niin kuin se huonontaa sitä paikallaan pysyvyyttä ja kaikin puolin. Ja sitten se äänenlaatu on tosiaan semmoinen, että kuuntelee, jos ei ole vertailukohtaa, mutta jos mä otin nämä kans alle satasen napit tästä näin, ja heti huomaan, että okei, nyt täällä ei ole diskanttia, täällä on, niin silloin niin kuin musiikin kuunteluun en voi suositella. Puheluihin ja just tähän tallennukseen, tulkkaukseen, miksi ei, mutta selvästi siitä on tingitty. Jotenka kokonaisuutena tähtimäärä on 3 tähteä. Ihan vakuuttavaa tekkiä, kyseenalaista, mitä nämä luurit oikeastaan tekee sille.